Miku, mitäs sun säädöt? Mitkä säädöt? Elämä. Mökillä porukoiden kanssa. Ei sen kummempaa. Hei, heitä sun numero. Mennään dokaan huomenna. Älä nyt kelaa liikaa. Mulla on semmonen idea, että mä pitäisin tuhvia, et en halua mitään lukiolaiskirjaa. Miku! Joo, toi pihna on ihan pommin jäljiltä ja sit siinä on joku outo pakettiauto siinä pihassa. Miku, hei. Mikä sai sut pistää meidän kämpän uusiksi? Olohuoneen lattia oli ihan paska. Miks sä edes tulitte himaan?